Hei, olen Hannele Kanttel, kasvatustieteen dosentti. Tässä kokonaisuudessa mä puhun siitä, miten me eri alojen tutkijat pystymme toteuttamaan ja tekemään ratkaisuja kohti kestävää kehitystä. Me tiedetään, että esimerkiksi ilmastonmuutos ja biodiversiteetin väheneminen on vakavia ongelmia, ja ne on aiheuttaneet ihmisille eri puolilla maailmaa haasteita. Kuivuus, myrskyt, maatalouden vaikeutuminen, kasvitaudit, eläintaudit, virusten leviäminen ja niin edespäin. Ne ovat hankaloittaneet ihmisten elämää ja ne on konkreettisia esimerkkejä siitä, mitä ympäristökysymyksiä meillä on ratkottavana. Mutta näitä ratkaisuja on kehitetty. Ne ei ole kuitenkaan mitään poppakonstiratkaisuja, vaan ne on pitkäaikaista kehittelyä vaativia asioita ja niihin tarvitaan monen alan yhteistyötä. Ja tämä yhteistyö on aivan avainasia, kun pohditaan tätä ratkaisujen tekemistä. Tässä kokonaisuudessa on 2 osiota. Toisaalta se, että miten sinä itse oman alasi asiantuntijana kykenet olemaan ratkaisujen tekijänä. Ja toisaalta se, että miten me yhdessä, eri alojen ihmiset, miten me yhdessä pystymme ratkaisemaan yhteiskunnassa näitä kestävyysongelmia. Aina tässä ei ole onnistuttu. Esimerkiksi ympäristökasvatuksessa on kyllä tiedetty, mitä pitäisi tehdä. On tiedetty, miten pitäisi tehdä. On jopa todettu, että ihmisten ympäristöasenteet on suht positiivisia, mutta siitä huolimatta ei ole onnistuttu. Ja tämä on se, että meidän pitäisi jotenkin päästä sen taakse, että minkä takia me ei olla onnistuttu muuttamaan ihmisten ympäristövastuullista käyttäytymistä. No niin, mennään siihen, että miten sinä yksittäisenä oman tieteenalas asiantuntijana toimit ratkaisijana. Ensiksi tässä on tavattoman tärkeää se, että me tullaan kaikki tietoiseksi siitä, mitä meidän omat ympäristöasenteet on, minkälaisia tunteita meillä on siellä taustalla, mitkä on meidän vahvuuksia omien alojemme osaajina ja ongelmanratkaisijoina. Ja nimenomaan tämä tietoisuus omista vahvuuksista on tosi tärkeää. Ei pelkästään tiedollisesti, vaan myös se, että miten me yhteistyön tekijöinä, millaisia vahvuuksia meillä on siinä. Hyvin tärkeää on se, että me kyetään kestämään epävarmuuksia. Me kestetään sitä, että asiat ei ratkea kovin nopeasti. Ja jotenkin sekin, että välillä ratkaisujen tekeminen voi mennä pieleen. Se kuuluu osana tieteen tekemiseen. Lisäksi on hyvin tärkeää se, että me kyetään kuuntelemaan toisten alojen osaajia, toisia tieteenaloja. Ja tämä kuunteleminen on tietyllä tapaa edellytys sille, että ylipäätään päästään vuoropuheluun ja yhteistyöhön. Empatiaa, myötätuntoa, sitä, että arvostetaan toinen toisiamme, on tieteessä todella tärkeää. No sitten tämä toinen näkökulma tässä on se, että se ei riitä, että me ollaan tietoisia itsestämme oman alojemme osaajina, vaan meidän tosiaan täytyy päästä vielä pitemmälle ja tämmöisiä rakenteellisia ratkaisuja kehittää, jotta meidän yhteiskunnassa tapahtuisi muutoksia. Eli pohditaan sitä, mikä on kestävä yhteiskunta ja mitä meidän pitäisi tehdä, jotta me päästäisiin ratkaisemaan niitä vakavia kysymyksiä, mitä yhteiskunnassa on. Ja tässä ihan valtavan tärkeää on ensiksi ymmärtää se, että me osataan nähdä ja arvostaa kaikkia eri aloja. On hyvä ehkä olla aika ennakkoluulotonkin tässä. Humanistien kannattaa tehdä yhteistyötä tekniikan alan ihmisten kanssa, lääketieteen ihmisten kanssa, taiteilijoiden kanssa ja niin edespäin. Eli se, että huomioidaan hyvin monenlaiset yhteiskunnan eri alat ja toisaalta näiden alojen osaajat. Ja tämä on tietyllä tapaa lähtökohta ratkaisujen tekemiselle. Hyvässä yhteiskunnassa, sellaisessa mitä me tavoitellaan, niin siellä huomioidaan kaikenlaiset erilaiset ihmiset ja heidän tarpeensa. Esimerkiksi erilaiset vähemmistöt, eri ikäryhmät, eri sosiaaliryhmät. Eli mietitään niitä ratkaisuja monenlaisten tarpeiden kannalta. Se on todella tärkeää.
Ja jotta me tähän päästäisiin, niin meidän on senkin takia jo hyvä näitä erilaisia osaajia ajatella ja tehdä sitä yhteistyötä. Hyvässä yhteiskunnassa on kaikilla oikeus koulutukseen, terveydenhuoltoon, avoimeen tietoon. Nämä on semmoisia peruslähtökohtia. Ja tietysti tavoitteena on se, että toimitaan demokraattisesti ja oikeudenmukaisesti. Miten tähän päästään, niin se on juuri se meidän haaste. Yksi valtavan tärkeä näkökulma tässä on myöskin se, että yhteiskunta ei pidä sisällään vain julkisen sektorin tai yksityisen sektorin tahoja, vaan meidän kansalaisyhteiskunnassa on kansalaisjärjestöjä ja sellaisia toimijoita, joiden kanssa meidän olisi hyvä tehdä yhteistyötä myöskin. Ettei unohdeta sitä, miten valtavan tärkeää työtä kansalaisjärjestöt tekee. Ja tämä on ehkä sellainen merkittävä asia, että meidän kaikkien kannattaa käyttää sitä omaa osaamistamme myös siihen, että me ollaan yhteyksissä eri järjestöihin, organisaatioihin, ehkä semmoisiin vähän yllättäviinkin tahoihin. Ja sitä kautta pystytään kenties löytämään ihan uudenlaisia toimintatapoja myös tieteessä ja tutkimuksessa. Ja itse asiassa tämän tyyppisiä hankkeita on meneillään aika lailla tällä hetkellä, joissa on yhteistyössä hyvin erilaisia tahoja. Ne on kiinnostavia ja niiden kautta saatetaan löytää jotain luovaa ja jotain ihan uudenlaista, joilla näitä globaaleja ja myös kansallisia suomalaisia ongelmia ratkotaan. Tässä jotenkin merkittävää on, että sinä voimaannut muutoksen tekijänä ja uskallat luovasti ja rohkeasti katsoa tulevaisuuteen ja ehkä miettiä jotain sellaistakin, mikä ei ehkä tällä hetkellä tunnu mahdolliselta, mutta mikä hyvinkin saattaa olla se tulevaisuuden ratkaisu. Puhutaan utopioista. Puhutaan asioista, jotka tuntuu aluksi siltä, että eihän se ole mahdollista, mutta oikeasti se voi hyvinkin olla niin, että tämmöinen utopia, eli mahdollisten tulevaisuuksien ajatteleminen, voi olla se, mikä ratkaisee monia ympäristökysymyksiä. Esimerkiksi suomalainen peruskoulu, sitä voidaan ajatella, että se on ollut utopia joskus. Se on joskus ollut asia, jota on ajateltu, että ei varmasti ole mahdollista. Ja niin vaan meillä on jo monta vuosikymmentä ollut aivan itsestäänselvyytenä tämä meidän koulusysteemi. Mä oon tässä paljon korostanut sitä yhteistyön merkitystä. Ja jotenkin todella paljon kannustan teitä olemaan rohkeita uusien ideoiden kehittelijöinä. Kuunnelkaa toisianne, keskustelkaa rakentavasti. Ymmärtäkää, että toinen voi myös olla eri mieltä. Joskus se, että on eri mieltä, on itse asiassa uusien ratkaisujen lähtökohta. Se, että vähän joutuu kriittisesti miettimään toisen näkökulmia, niin siitä saattaa syntyä jotain uutta ja hyvää. Ei siis kannata heti vaan sanoa, että ei, vaan kuunnella ja miettiä. Ja sen jälkeen sitä oman tieteenalansa kautta miettiä, että voisiko tästä syntyä jotain uutta. Eli tämän tyyppinen ennakkoluuloton yhteistyö on edellytys ympäristökysymysten ratkaisuihin. Teillä on mahdollisuus tämän opintojakson aikana päästä käyttämään näitä taitoja, kun tehdään projektityötä myöhemmin. Ja mä todella toivon, että nyt jatkossa näissä tulevissa vaiheissa niin teillä on intoa ja innostusta miettiä näitä asioita ja toivon kovasti onnea jatkoon ja toivon sitä, että innostutte ja olette tulevia muutosten tekijöitä.